Sport Pelicans, Janne Ritamäki, tuskin siellä ensimmäistä erää on vielä kokonaan pelattu Vaasassa, vaan vajaan 4 minuutin kohdalla Ritamäki on vienyt Pelicansin Sporttia vastaan johtoon. Riska saa tungettua kiekon Tapparan siniviivaa kohti, Kankaanperä, Elorinne jatkavat edelleen Tapparan puolustuksessa. Elorinne, ennen punaista kiekko, Lukko alueelle, Laineen hyvä taklaus ja Ilomäki pelaa paikkaa Jukka Peltolalle. Mäkinen näin aloittaa Tappara. Nyt syöttö menee metrin verran eteen. Nyt saa Elorinne rännin kautta kiekon Peltolalle. Ilomäki vauhtiin Laineelle. Laine ei pääse kuitenkaan lukkoalueelle sisään. Ja Markus Kankaa neloskentällistä. Tässä kuitenkin kierrossa koko ajan nelosketju on ollut. Jere Karjalainen haastaa hyvin Ilkka Mikkolaa. Kaatuu sen jälkeen kulmauksessa ja pelaa kiekon rännin kautta Ilomäelle. Ilomäki on jakanut hyviä passeja tähän vaihtoon jo useita. Patrick Laine, Ilomäki, minkälainen syöttö tulee tällä kertaa? Yrittää haastaa siinä lukkopelaajaa harhautuksella, ei onnistu. Jaatinen yrittää purkua ja sitten miestä kaatuu Jesse Virtanen ja taklaa. Toista kautta lukossa kapteenina pelaava Mikkola pistää päätykiekon. Aalto joutuu ahtaalle, Suuronen ja Lähde. Laituripari yrittävät saada kulmapeliä käyntiin, mutta ei onnistu. Saravo nappaa kiekon. Jättö Plastinolle. Ilomäki tulee alhaalta ja siihen se jättö tuleekin sentterille. Ilomäki ottaa pienoista riskiä, jos siitä ei pääse kuitenkaan Lukko punaviivalta kääntämään peliä tarpeeksi nopeasti. Todellakin edelleen Lukon ainut laukaus 8,5 minuuttiin oli se saman tien keskialoituksen jälkeen tullut Sami Lähteenmäen laukaus. Ei ainuttakaan laukaisuyritystä hyökkäysalueella tämän jälkeen. Ei niitä kovin paljon ole myöskään kotijoukkue Tapparalla. Niskala, Tommila, puolustaja, pari korkealta käy Tappara karvaus, kun Lukko on vaihtamassa hyökkääjiään ja Tappara kiekon nappaa, Peltola pomputtaa eteenpäin ja hyökkääjistä. Patrick Laineella kiekko, 17-vuotias pelaaja vaihtaa puolen ja helpolla sisäänvienti onnistui Tapparalla. Järvinen Lajuselle, Lajunen ei saa kuitenkaan vetoa heti lähtemään, Haapala ottaa kontaktin, Jesse Virtanen ahdistaa ja sitten apuja tulee Filip Riskalta. Järvinen tuo tyylikkäästi kiekon, Lukko päätyy, mutta ei sen jälkeen malta luopua kiekosta ja täysin puhdas kohdana nosti loppukaudesta Ilomäen liigarinkin mukaan. Sinne Barkovin rinnalle 14 ottelun 11 tehopistettä. Sen jälkeen on ollut Tapparassa vähän vaikeaa. Ilomäki kävi yhden kauden myöskin Lukossa ja pelasi 1,5 kautta Kalpassa ennen kuin täksi kaudeksi sitten takaisin Tapparan uttuun. Lähteenmäki, Peltola luistelee Lähteenmäen vauhdin kiinni. Canyon maalin taakse karvaamaan, Peltolan vauhti jätättää Canyonin taakse. Päätykiekko, mutta sen jälkeen laidan puolelta Ahonen estää matkan teon. Riska. Kova taklaus tulee Patrick Laineelta ja se sytyttää Hakametsä. Laine ahdistaa, Mikkola ei ole tästä moksiskaan. Sipiläinen lähtee jo ylös, Riska heittää kiekon päätyyn. Kouvolassakin Lajunen pelasi vuonna 2011. Viimeiset pelit SM-liigassa, pari kautta Pohjois-Amerikassa, sitten Ruotsin maalle. Viime kauden Ruotsin mestari Växjön joukkueessa, siellä hän pelasi 2 edelliskautta. Aallon syöttö menee Haapalalle, Laine etsiytyy vasemmalle kaistalle, Lajunen omalle paikalleen maalin edustalle. Vaikea haku tulee Haapalalta, Ahonen pystyy purkamaan kiekon toiseen päätyyn ja Risto Duffahan tekijää voi veikkailla veikkauksen live-vedossa. Saravo näkee parhaimmaksi ottaa uuden vauhdin, hyökkäjät tulevat taempaa, Aalto. Aalto lämää ennen punaista kiekon päätyyn, linjuri levittää kätensä, Laine ampuu ranteella helpon kiekon Rasmus Rinteelle, jolle tämä torjunta on vasta. Mikkola puolustuksessa, Lähteenmäki ei ole Lukossa vielä pistetiliään auki saanut, Canyon, Lähteenmäki auttamaan vierestä.
Ruuhkaa rakennetaan, mutta kyllä sieltä Tappara kiekon kaivaa Aalto Laineelle ja Aalto lähtee hyökkäykseen mukaan. Laine, Aalto painaa maalin, edustaa kohti. Oli jo lähdössä viivalle, kun sinne Laineen syöttö tulee. Piitulainen, Virtanen. Lukollahan näitä loukkaantumisia on todella runsaasti, kovia pelimiehiä edelleen roppakaupalla sivussa. Kiekko, sitten Ilomäki, mutta Riska nappaa pelivälineen Lukolle. Koivistolla pitkä vaihto alla. Tuo kuitenkin hyökkäyksen vielä jättö Niskalalle. Niskala ei saa enää pelattua omille. Ja kyllä näyttää siltä, että Lukko aloittaa tämän erään samalla tavoin kuin päätti ensimmäisen, eli kolmella kentällisellä. Jälleen Turo Asplund, Olli Sipiläinen, Filip Riska ovat yhdessä jäällä. Mäkinen. Antti Mäkisellä ikää 20 vuotta. Viime kaudella 34 kamppailua. Alkukaudesta Mäkinen oli vakio kokoonpanossa, mutta sitten ne oikeastaan jäi sinne seitsemännenä puolustajan tontille loppukaudesta ja Aleksi Elorinne otti kolmospakkiparissa Mäkisen paikan. Voiton Sipiläinen rännin kautta Riskalle, Peltola. Peltola pelaa vetopaikan, Plastinon laukaus epäonnistuu, kiekko karkaa, kun ranteet ovat Lukossa. Peltola, Plastino, Saravo odottelee toisella puolella kiekkoa. Jälleen Tappara lähtee oman maalin takaa ja kaukaa omalta alueelta viiven lähdöllä. Ilomäki, joka tykkää paljon kiekkoa, kuskataan vanhan liiton senttereitä. Nyt vasemmalle kaistalle löytyisi tilaa. Lättysyöttö ei kuitenkaan tule aivan perille Patrik Laineelle. Laine kyllä pääsi tässä kovaan vauhtiin vasenta laitaa polkemaan. Ensimmäiset 6 minuuttia pelattu, hässä 6 pistettä ja ne ovat uran parhaat saldot Kuuselan hienolla uralla tähän mennessä. Tommila saa kovan taklauksen Patrik Laineelta. Laine on hakenut taklauksia aina kun paikka on ollut. Tommila lähtee Mäkiin. Lähteenmäki ajaa punaviivalla poikittain ja menettää kiekon. Ex-Tappara-pelaaja Josh Green tehnyt maalin KK:lle. Niskala. Niskala ottaa uutta vauhtia. Hyvärinen odottaa vieressä kiekkoa. Niskala käyttää Piitulaisella. Sitten poikittain syöttö tulee Hyväriselle. Laine tulee. Hänet tullaan varamaan ensi kesän NHL draftissa todennäköisesti todella korkealla tai pienellä numerolla. Laine siis 98 ikäluokka. Laine rinne potkaisee kiekon kulmaan. Peltola. Koivisto kääntää. Lahti on menossa keskellä. Nyt on Aalto vaikeuksissa. Lahti rynnii maalin edustalle. Sitten kääntää Tappara. Peltola. Laine menee vieressä. Siinä passi tulee, mutta tulee ehkä hieman liian myöhässä. Ilman muuta Peltola olisi voinut aiemmin lainata. Laine oli siinä koko ajan potkuna Peltolaa edellä. Päätyy Saravo ensimmäisenä omassa kulmassa. Kääntyy ja edessä on Laine pelattavissa. Mitä tekee Patrik Laine? Lähteekö haastamaan? Tommila vastassa. Syöttö keskelle. Pomppii lopulta omille. Saravo. Ei lähde kunnollinen veto. Peltolalta lähtee. Ja kosketuksen kautta kiekko menee katsomoverkkojen puolelle ja aloitus ja Lukko päätyy. Jukka Peltolalla toinen kausi nyt Tapparan. Pystyykö saamaan kiekon maalin eteen? Hyvin hän pyörittää ja Sipiläinen ei aivan saa syöttöä heti siinä sektorissa. Asplund. Asplund joutuu ahtaalle. 3 Tapparaa pelaajaa pyrkii nyt kiekkoon kiinni. Siellä 4. Plastino ja toiselta painottomalta puolelta löytyy Laine, mutta kiekko tulee Mikkolalle, joka huomaa, että siellä on Asplund valmiiksi odottelemassa maalin edessä ja pistääkin nopean laukauksen viivasta. 6 vuotta Ilkka Mikkola toimi Kärppien kapteenina. Nyt ineen heti iholle. Asplund tulee auttamaan. Asplundin syöttö Sipiläiselle. Sipiläinen pistää Riskan vauhtiin vasemmalta kaistalta. Ja Jesse Virtanenkin ajaa itsensä sisään. Ja nappaakin kiekon, tarjoilee viereen Riskalle. Asplund. Sitten Virtanen keskialueen puolella. Niskala. 5 minuuttia vielä kakkoserää jäljellä.
Kanyon on kuolettaa kiekon lapaansa. Niskala tulee keskustasta, mutta kiekko ponnahtaa juuri lavan yli. Nyt tulee huolimaton Ilomäen ratkaisu. Piitulainen pääsee katkomaan. Ei Vaskia vielä. Niskala ampuu. Ja vielä saadaan yksi pelikatko tähän. Tappara ottaa Jani Lajusen oman pään aloitukseen ja Lukolta paras aloittaja Aaron Canyon. Canyon voittaa aloituksen, Virtanen lähtee, nyt pitää palata kiekko maalin eteen ja sinne Virtanen yrittää survoa itseään kiekon kanssa. Mikkola vielä tulee maalille ja yksi pelikatko, mutta tässä tuskin enää maalia ehtii tekemään, nimittäin Hakametsän digitaali näyttää 0,9 sekuntia. Kiekko vielä jäähän ja saman tien summeri pärähtää, kun linjatuomari pelivälineen pudottaa. Toinen erä päättyy tasalukemiin 1-1. Tappara johtaa kahden erän jälkeen 2-1. Tässä erässä Tomi Kati vetopaikan. Atte Mäkinen nyt puolustuksessa Alexander Bonsaksenin kanssa. Mäkinen nousee punaviivalle, siitä kiekko ränniin. Vähän paitsilta haiskahtava tilanne, linjuri levittää kätensä, Bonsaksen pelaa päätyyn. Ilomäki Laine yksin maalin edessä ja nyt kyllä hukkaa Roni Ahonen pahan vähemmän kerran Hyvärisen kanssa oman miehensä. Jomman kumman pakin mies on aivan yksin maalin edessä, mutta ei aukea vielä Laineen maalitili SM-liigassa. Bonsaksen ampuu torjunta rinteeltä suoraan eteen. Asplund. Asplund pelaa kiekon toiselle puolelle Hyväriselle. Edessä odottaa Riska ja Lukko selviää pälkähästä. Erinomainen vaihto Ilomäen kentältä. Asplund. Sipiläinen tulee taustalta. Riska on menossa maalin eteen. Ei pääse jatkamaan, mutta irtokiekko on kuitenkin. Virtanen. Mikkola. Mikkola takaisin. Toiselta puolelta Savinaisen. Savinaisen laukaus pomppii omituis. Kiekko kolahtaa siihen Karhusen suojuksiin. Siinä ei oikein torjuntaliikettä ollut. Taisi olla niin, että Karhunen ei tiennyt, mistä kiekko tulee, mutta sinne kilven rintapanssarin seudulle kuitenkin tämä Virtasen rannelaukaus. Sipiläinen. Sipiläisen syöttö jää taakse. Virtanen ottaa varman päälle ratkaisun. Saravo alimpana pelaajana, Asplund kärkikarvaajana. Asplund kääntyy kuitenkin vaihtopenkille. Nyt kyllä Lukko on tässä erässä pelannut vaihtorytmillä, että nelosketju on koko ajan omalla vuorollaan tullut jälle. Niin myös tällä kertaa Aalto. Kaksonen painaa kulmaan. Peltola menee Niskalan ohi. Riska kaatuu yhdessä Peltolan kanssa. Niskala. Syöttö viereen Tommilalle. Nyt leikkaa Asplund hyökkäys sinisellä. Kyllä sen näköisesti, että läpiajon mahdollisuus olisi ollut, mikäli Tommilalta syöttö olisi lähtenyt. Sipiläinen sitoo Aallon. Asplund Ilomäki kamppailevat. Niskala on kellottanut alkukaudesta jälleen kovia minuutteja. Tommila Niskalalle takaisin. Asplund, Sipiläinen, Asplund, Dixon, kiekko päätyy, miehet vaihtoon, Tommila. Nyt pääsee Peltola ilmaiseksi kiekkoon, Ilomäki odottaa keskustassa, tulee nyt päätyyn mukaan ja Tappara kultakypärä jättää uudestaan Peltolalle. Laine on koko ajan maalin edessä, Peltola tulee maalin tekopaikkaan, ampuu jäänuoliaisen ja sen pystyy Rasmus Rinne torjumaan. Hyvä haastaminen Peltolalta, joka on pelannut hyvin Ilomäen kanssa yhteen näissä parissa ensimmäisessä. Hyvä syöttö Sipiläiselle vauhtiin. Asplund ajaa maalin eteen. Sipiläinen pyrkii ratkaisuun. Ampuu päin kakkaa perään. Ja näin se on, että SM-liigan mainoskatko. 21 sekuntia pelattiin ja seuraava pitkä katko peli. Peltola avaa maalitilin suoran hyökkäyksen päätteeksi. Tappara pääsee iskemään.
Se on Jukka Peltolan SM-liigauran 47. maali. Ja nyt on Luko. Asplund yrittää ehtiä Peltolan kintereille, mutta ei ehdi peruuttamaan tai tarpeeksi nopeasti. Maalin toinen syöttäjä on Alexander Bonsaksen. Ja Bonne pomppiva kiekko punaviivalla Tappara puolustajan selustaan. Peltola maalin takana, Laine vasemmalla puolella, Ilomäki kurvaa paikalle. Laine yrittää jättää, ei onnistu. Ja näinkö Lukko pääsee keskialueen yli 3-4 kahta vastaan. Tässä on Lukon paikka, Janne Lahti maali! 3-3! Lopussa tulee Lukko tasoihin. Ja Janne Lahden tämän kauden toinen osuma. 2 peräkkäistä maalia loppuhetkillä Lukolle. Tämän maalin tekoaika 56-12. Eli reilulle tulee. Jättö uudestaan Lahdelle, joka yrittää Asplundille vauhtia, mutta jälleen vähän epätarkka syöttö. Kiekko kuitenkin jää edelleen raumalaisille. Lähteenmäki on tullut takaisin jälle. Ja katsotaan, lähteekö Tappara jälleen ja lähtee 3 hyökkääjän pelutukseen. Peltola, Kuusela sekä Ilomäki. Niskala syöttää Canyonille, Karhunen mailoineen tällä kertaa väliin ja sitten polkee Arttu.